Tervetuloa Gospel First Evangeliumia ensi ohjelman pariin. Minä olen Serena. Ja minun nimeni on Arto Poa. Tänään meillä on hyvin mielenkiintoinen aihe, ajan merkit. Jeesus opetti näistä ajan merkeistä Matteuksen evankeliumissa 24. luku. Ja näin evankeliumin työssä innostaa tämmöinen näköala tähän asiaan, että loppu ei tule ennen kuin evankeliumi on julistettu kaikkeen maailmaan. Ja sen takia me ahkeroidaan ja tehdään tätä Gospel First-työtä, että me saataisiin julistettua evankeliumi kaikkeen maailmaan. Tervetuloa ohjelman pariin. Hei, ollaan tällä hetkellä lentokentällä ja matkustamassa lähetysmatkalle ja tässä mietitään ajan merkkejä. Eletään erikoista aikaa. Tänä vuonna on ollut koronavuosi ja pitää olla näitä maskeja ja on ollut lockdownia ja maailma on ollut erikoisessa tilassa. Mutta jos ajatellaan, että varmimmat ajan merkit on tällaisia, että sitten kun evankeliumi on julistettu kaikkeen maailmaan, sitten tulee loppu. Ja nyt, mitkä on ajan merkkejä, niin ajan merkkejä on todella suuret herätykset. Saharan eteläpuolessa Afrikassa ei koskaan ollut niin suuria herätyksiä kuin tällä hetkellä. Ja Jumala tekee todella suuria asioita. Eli nämä on nyt ajan merkkejä. Ja apostolien teossa sanotaan, että viimeisinä päivinä Jumala vuodattaa henkensä kaiken lihan päälle. Eli voidaan odottaa vielä suuria Jumalalta. Jumala haluaa pelastaa ihmisiä. Ja jotenkin hieno nähdä, että monenlaiset ajanmerkit täyttyy. Me saadaan jouduttaa Herran tulemista. Me tehdään sitä silloin, kun me julistetaan evankeliumia ja me toteutetaan lähetyskäskyä. Ja sitä kautta aika lähenee siihen, että Jeesus palaa takaisin ja Jeesus tulee voittajana takaisin ja kaikki tulee päättymään hyvin. Hello everybody, praise the Lord. It's wonderful to be here and it's wonderful to speak to my friends. My second home, if I can say, and that is Finland. I love Finland with all my heart and God has really put our Finland on our hearts in Uganda, praying for you, standing with you, and we know that God is also using Finland to touch Uganda and other parts of the African countries, and we really thank God for the missionaries that are still coming to Uganda, still coming to East Africa to preach the gospel, encourage us, and the same way I would like to encourage you during this time. This is a very testing time we are living in. We are living in sensitive times, and I know that God is still in control. I don't want you to forget that He's still on the throne. God is still at work. God is still in the business of healing nations, healing communities, and healing individuals as well. So I pray, it's my prayer, even right now during this testing time, it's a trying moment when COVID-19 has hit the entire world. This is a global pandemic. But we thank God that God is still above that. The name of Jesus is above everything that has a name. Even still, the name of Jesus is above the name COVID-19. I don't want you to forget, so that we do not turn coronavirus or COVID-19 into a praise object. We're not praising COVID-19. We are praising the Lord Jesus Christ. The Bible says that God abides in the praises of His people. So it's my prayer that we still focus on the Lord, that the enemy will not distract us. Let not the enemy distract us. God is the creator of nations. The Bible tells us so in the book of Acts chapter 17, verses 26, that from one man He made every nation of people, determined the exact place where they should be, and also set
determine the times. The times, this is a time of awakening. God is awakening the nations to pray, to call upon Him, because God is positioning nations so they can play their roles. And Finland has a role to play in God's redemptive purposes. And I know it's a strategic role that Finland has to play. Finland is a missionary nation. God is taking the nation of Finland back in her redemptive purpose. And every individual has a role to play in the corporate prophetic destiny of Finland. And I know you who is watching me, you have a role to play in the prophetic destiny of Finland. Please take up your position, and I know there is going to be an end time revival, an awakening, a move of God is coming. The Bible says that God is going to cover the entire world with the knowledge of His glory, like the waters cover the sea, and Europe is inclusive. Finland is part of it. God is going to use Finland. I know. I don't know how many times I've said it, and actually, Finland is getting closer and closer to a great awakening, to a move of God, and God is going to raise up a generation, a young generation that are going to lead this revival. It's coming, it's knocking actually. I believe that 2021 is a year of preparation, and 2022, something is going to happen. Something is going to happen. God is going to knock on most of the doors of different nations. It's going to come like in pockets, but God is going to sweep with revival the entire globe. So today, as we speak, you know, we are in a crisis, nations are in crisis. There is a shaking going on, and you can ask, why is God shaking? He's shaking the foundations so that He can position nations in their redemptive purposes. And this is what is happening. You remember in the book of 2 Chronicles, chapter 20, and from verse 1, when Jehoshaphat was attacked by a vast army, you know, the people of Moab and Moab or the Ammonites attacked Jehoshaphat. And Jehoshaphat was afraid with his people. When he was informed, he was afraid, like many people are now afraid. Fear can grip your heart, like there is fear today of COVID-19. But what did Jehoshaphat do? He did not run to hide. He did not just broadcast it. The Bible says he set his face to seek the Lord. He prayed, he fasted. And did he win the battle? Yes. At the end of it all, the battle became the Lord's. So this battle is the Lord's. Is not us. And at the end of the day, this is what I want to say, COVID-19 will become history. But God is awakening us to pray. God is awakening us to call upon Him. We have been praying here in Uganda. We have prayed and we have seen God move. We have seen God slowly by slowly sweeping out the pandemic, slowly by slowly. And before we can even get immunization or And before we can get medicine, God has been at work. God is at work. He's our great physician, remember. He's our great physician. Jesus is our great physician. There is no sickness above the Lord. We are still believing God and praying that there will be medicine, but still, before that, we have a great physician who can heal every disease, every sickness. So trust in Him. Focus on Him. And I want you to remember something. You remember when the Philistines attacked Israel. And there was this giant called Goliath. This Goliath came out and challenged the armies of Israel. And when he did so, do you remember that time? The Bible says he took over Soko, which belonged to Judah. And he positioned himself in the place of Israel's strength. You know, the enemy can attack you from your point of strength. And you know, the nations have been perturbed by what is happening. But one thing we must learn. By the time David came to the camp, he found everybody talking about Goliath. Goliath was everywhere. So they had changed the song from singing for the Lord to singing to Goliath. Please don't change your praise. Don't change your song. Don't sing the problem. You better stay focused on the Lord. But when David came, things changed.
Things changed because he knew how to praise. He knew how to focus on the Lord. His focus was not on Goliath. He just despised him. He said, who is this uncircumcised Philistine to challenge the armies of God? So I want to say, who is this uncircumcised giant of COVID-19 that can challenge the armies of the Lord? We're going to arise, and we know at the end of it all, there is going to come a powerful move of God. A wave of the Spirit is coming. The Holy Spirit is going to come upon different churches. And I want you to know there are churches that have been seeking God. Even in Finland, there has been a lot of prayer. The prayer movement in Finland is like nowhere in Europe, if I can say. And God is going to use Finland not only to touch Europe, but to touch the different nations and continents, and Africa inclusive. We are still praying. God used Europe to touch us, and is going to use Europe again. And Finland is going to be part. And I thank God that Finland has not given up on mission work. It's my prayer that it will be so, that the redemptive purpose of Finland will be restored. And that is, Finland is a missionary nation. We are standing beside you as midwives to say, push until you are back in your position. It is my prayer. It's going to happen. We bless the Lord for that. And I want to thank God that there are people who are still standing in Finland and believing God for what God wants to do in that nation. So I pray in Jesus' name that those who have been afraid, may the Lord take away the fear. God has not given us fear, spirit of fear, but power, love, and sound mind. I pray against the spirit of fear. I pray for God's healing hand. May the Lord stretch his hand upon Finland, upon different families, upon different organizations, even churches. I pray that every church will arise and call upon the Lord. It's not time to hide away from the Lord. It's time to hide in the Lord. Don't hide away, hide in him. The Bible says, he who is in the shelter of the Most High, God will abide under the shadow. Let us get close and get close, and the Lord will definitely bless the nation of Finland. I speak a blessing over Finland, and I pray that may Finland arise and take up a position in God's redemptive purposes. Amen. God bless you. God bless you. Hei, tällä hetkellä ollaan Dar es Salaamissa, Tansanian pääkaupungissa, ja ollaan täällä julistamassa evankeliumia. Ja kun me mietitään evankeliumin julistusta, niin yksi tärkeä näkökulma tähän julistamiseen on ajan merkit. Jeesus opetti Matteuksen evankeliumissa 24. luku, että tulee monenlaisia ongelmia, tulee maanjäristyksiä, katastrofeja, ennen kuin Jeesus tulee takaisin. Mutta tärkeä merkki, minkä Jeesus antoi, Matteus 24:14, täällä sanotaan tällä tavalla, että tämän valtakunnan evankeliumi pitää saarnattavan kaikessa maailmassa todistukseksi kaikille kansoille, ja sitten tulee loppu. Ja sen takia meidän tulee mennä kaikkeen maailmaan ja julistaa evankeliumia. Tämä ei ole meidän keksintö, vaan tämä on Jumalan keksintö. Jumala ei laittanut enkeleitä asialle, vaan Jumala antoi tämän tehtävän ihmisille. Meille tämmöisille ihan normaaleille ihmisille. Meillä ei ole mitään yliluonnollista kykyä tai taitoa tähän, mutta me tehdään tämä uskossa julistaen evankeliumia, ja Jumala toimii tämän evankeliumin julistuksen kautta sillä tavalla, että jopa ne ihmiset, jotka eivät pelastu, he saavat todistuksen siitä. He saavat todistuksen siitä, että on olemassa Jumala, joka haluaa pelastaa, ja sitten ihmiset tekee itse omat päätöksensä. Mutta on tärkeää julistaa evankeliumia, koska evankeliumi ei ole ilosanoma niille, jotka eivät ole sitä kuulleet. Ja sen takia meidän tulee nähdä vaivaa, että me saataisiin vietyä evankeliumi kaikkeen maailmaan. I love to be in the presence of the Lord. Moi, mun nimi on Niki. Me ollaan tultu tiimin kanssa Tansania jouluna 2020 julistamaan evankeliumia.
meidän matka on ollut valtava hyvä tähän päivään asti. Tänään on 5. päivä menossa ja mä haluan kertoa yhden todistuksen, mikä tossa just tapahtui itse asiassa aikana, kun me oltiin ostamassa tuliaisia meidän ystäville ja sukulaisille. Me oltiin 2 päivää sitten tämmöisellä markettialueella etsimässä tuliaislahjoja ystäville ja sukulaisille. Ja me käveltiin yhteen kauppaan ja me alettiin juttelemaan sillä kaupassa naisille nimeltä Angel. Ja vähän aikaa juteltua tämän naisen kanssa me sanottiin, toivotettiin hänelle Jumalan siunausta. Ja kun me toivotettiin hänelle Jumalan siunausta, niin me saatiin tietää, että hän on myös uskovainen. Ja kun me oltiin juteltu hänen kanssaan vähän aikaa, me kysyttiin häneltä, että onko jotenkin, miten me voidaan rukoilla sun puolesta. Ja tämä Angel vastasi, että voitteko rukoilla mun bisneksen puolesta, että se voisi menestyä. Ja me kysyttiin, että onko jotain muuta myös fyysistä, miten voitaisiin rukoilla sun puolesta. Ja tämä Angel vastasi, että hänen vasen lonkka on tosi kipeä ja sitten on hänen jalkapohjassaan semmoista niin kuin pistävää kipua. Ja me sanottiin hänelle, että me voidaan rukoilla sun puolesta. Ja me siunattiin hänen bisnestä ja rukoiltiin hänen lonkan puolesta, hänen jalkapohjan puolesta. Ja Jumala paranti hänet siinä hetkessä ihan täysin. Ja Jumala kosketti tätä Angelia tosi voimakkaasti. Siinä hän liikuttu kyyneli ja halaili meitä. Ja oli todella iloinen siitä, että me tultiin just hänen kauppaan. Raamattu sanoo Markus 16 ja 15 kuuluisassa lähetyskäskyssä. Jeesus sanoi, että menkää kaikkelle maailmaan ja julistakaa evankeliumia kaikille luodulle. Me voidaan kääntää ja ajatella sen, että Jeesus tarkoittaa sitä. Hän ei tarkoita ainoastaan menkää kaikkelle maailmaa, vaan hän tarkoittaa sitä, että kun te menette. Hän ei anna sellaista niin kuin hetkellistä menemistä, vaan hän sanoo, että kun te menette, saarnatkaa evankeliumia kaikille luodulle. Ja me saatiin mennä tähän kauppaan. Yksinkertaisesti saatiin rohkaista tätä uskovaista sisarta. Me saatiin rukoilla hänen puolestaan ja Jumalan valtakunta tuli sinne lähelle. Joten mä haluan rohkaista sua, rakas kuulija, jos sua jännittää jakaa evankeliumia, jos sua jännittää ottaa tämä Jeesuksen lähetyskäsky toteen, mä rohkaisen sua joka aamu ja joka päivä, kun sä lähetkin ulos, rukoile, että Jumala johdattaa sun askeleita. Rukoile, että Jumala tuo sun eteen ihmisiä, kun sä meet. Ja sä saat huomata sen, miten ei ole kysymys sinun voimastasi, sinun rohkeudestasi, vaan kysymys siitä, että Jumalan tahto on, että jokainen ihminen tulee tuntemaan totuuden ja hän haluaa käyttää siihen sua. Joten kun sä alat rukoilemaan ja pyytämään Jumalaa johdattamaan ihmisiä sun elämään, hän alkaa antamaan mahdollisuuksia sulle. Joten mä haluan rohkaista sua. On rohkea rukoilemaan Jumalalta mahdollisuuksia ja rohkea julistaa evankeliumia ja rukoilemaan ihmisten puolesta, missä tahansa sä meetkin. Hi, this is Nelson, Pastor Nelson, all the way from Dar es Salaam. We have been having a great crusade in Dar es Salaam. And we thank God, more especially for Pastor Alto, Serena, Bat Nick, and also Amy. They came to Dar es Salaam. They brought us a great message. It was really very, very wonderful. We have seen people getting saved, but I've experienced some people getting delivery. I've seen some of them, actually we did baptize them the day on 4th January. We got baptized for them. About 5 of them have been baptized. This is great day. It's a great day. I call it a great day because the young people you see behind me, they have just got baptism. Actually, it was a fulfillment of what the Lord Jesus said, that you go into the whole world, make people become my disciple, baptize them in the name of the Father, the name of the Son, and the name of the Holy Spirit. This baptism has been done. So the crusade was really very fruitful. We appreciate God for the servants of God all the way from Finland up to here. We pray that they will come once again
at least to proclaim again the gospel. In Tanzania, they have stayed for not really many days because we're still yearning about them. We're still wanting them to continue. But because of the time has become limited to them. We are praying that next time they'll come and they will do the same thing. Great expectation is awaiting for them. Hallelujah. God bless you. We thank God for them. Amen. Amen. Matteus 25, jae 3:4 ja 3:6 sano. Totisesti minä sanoin teille, tämä sukupolvi ei katoa ennen kuin tämä kaikki tapahtuu. Taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät koskaan katoa. Mutta sitä päivää tai hetkeä ei tiedä kukaan, eivät taivaan enkeli eikä poika, vain isä yksin. Eletään viimeisiä aikoja ja varmasti, että monille että on noussut että sellaisen pelko, kun silloin Jumala tulee, mitä tapahtuu, kun Jeesus tulee takaisin. Mä oon pohtinut näitä asioita, että viimeisiä aikoja, kun on tullut koronaa ja monenlaista vastankäymisiä. Ja olen tullut että sen ymmärryksi, että niin kuin Jumalan rakkaus on niin suuri, se on niin valtava. Jumala ei halua, että ketä meistä jäisi että taakse. Se haluaa, että jokaisen meistä voisi olla pelastettu. Sen takia, että se suuri käsky, mitä on täällä Raamatussa, ja meen kaiken maailman arja, ja kerro kaikille Jumalan sana, ilon sanoma, se on todellinen ja se on tosi vahva tänä päivänä. Meidän täytyy mennä, täytyy kertoa, että Jeesus on Herra, täytyy kertoa, että kaikille, että se ihan kaikisen elämään on mahdollista Jumalan kanssa. Se ihan kaikisen rauha, se voitto on meille kaikille. Ja tosiaan me ei tiedetä, milloin Jeesus tulee takaisin, mutta hän tulee sen takia, että täytyy olla vapaita, seurata Herra, vahvoja seurata Herraa. Me täytyy että lukea Raamattua ja olla että hänen kanssa, että hän voi johdata meitä. Haluan rohkaista sinua tänään. Ota Raamattu kiinni ja lukee ja saada, että Jumalalta kaikki ravitsemus, missä sä tarvitset, sinäkin ole valmiina, kun se hetki tulee. Ole siunattu. Hei, olit mukana seuraamassa Gospel First, evankeliumi ensin ohjelmaa. Ja tällä kertaa meillä oli aiheena ajan merkit. Ja toivottavasti tämän ohjelman kautta sä sait tämmöistä niin kuin profetaalista näkökulmaa siihen, että hei, nyt on vielä työn aika. Meidän tulee ahkeroida ja viedä evankeliumia eteenpäin. Ja me ollaan perustettu tämä Gospel First-työ juuri tätä varten, että me voitaisiin viedä evankeliumia esimerkiksi Ugandassa. On avautunut todella hienoja mahdollisuuksia. Ollaan päästy kaikkiin yliopistoihin. Nyt suunnitellaan, että päästään vankiloihin julistamaan evankeliumia ja Kongon rajalle, pakolaisleirille. Eli valtavia mahdollisuuksia täyttää tätä lähetyskäskyä ja jouduttaa Jeesuksen takaisin tulemista. Ja evankeliumi ei ole ilouutinen niille, ketkä eivät ole kuulleet sitä. Ja sen takia meidän tulee mennä ja julistaa tämä sanoma kaikkeen maailmaan, että ihmiset saisi todella kuulla tästä ilouutisesta. Ja hei, lähde tukemaan meidän työtä, lähde mukaan viemään evankeliumia kaikkeen maailmaan, koska se on kaikkein parasta, mitä me voidaan tehdä elämällämme. Monet ihmiset, ne yrittää kerätä aarteita tähän maailmaan, ja sitten kun he kuolee, niin he menettää kaiken. Eikä heillä ole mitään pysyvää aarretta taivaassa. Mutta me halutaan ahkeroida sen eteen, että me kerättäisiin aarteita taivaan valtakuntaan. Ja lähetystyö on sitä. Se on juuri sitä, että me kerätään aarteita Jumalan valtakuntaan. Tehdään sitä, mikä on tärkeintä. Jeesuksen viimeinen käsky oli, että menkää ja julistakaa evankeliumi kaikille luoduille. Ja jos sinä haluat tietää, että enemmän että meistä, mitä Gospel First tekee, että meillä löytyy kotisivu ja se on www.g1international.fi. Meillä on myös että Facebook-sivu nimeltä Gospel First, Instagrami gospel.first ja myös että YouTube-kanava, missä on erilaisia videoita ja se löytyy että Gospel First nimellä. Tervetuloa että katsomaan, mitä me teemme ja mitä me ollaan seuraavaksi tekemässä. Ja tässä ohjelman lopussa me otetaan rukoilla yhdessä sun kanssa. Rukoillaan tämän aiheen mukaan, mikä meillä on tänään ollut.
ajan merkit. Herra, me rukoillaan, joo, taivallinen kiitos, isä, että meillä olisi viisautta käyttää oikein elämämme. Aika on lyhyt, meillä on rajallinen aika elää täällä. Hyvin lyhyt aika, muutamia vuosia, joitakin vuosia, sen jälkeen meidän aikamme ohi. Niin auta meitä ymmärtämään, että me käytettäisiin meidän aikamme oikein. Ja että me voitaisiin todella tehdä oma osamme tällä isommalla aikajanalla, jonka sinä olet antanut. Herra, sä oot antanut tämän julistuksen ajan ja auta, että me voitaisiin täyttää tehtävämme seurakuntana, uskovaisena, viedä evankeliumia kaikkeen maailmaan, viedä valoa sinne, missä on pimeyttä, viedä toivoa sinne, missä on toivottomuutta, että ihmiset voisivat tehdä parannuksia ja kääntyä pois synneistään, Herra. Auta, että me Suomesta käsin saisimme vietyä evankeliumia kaikkeen maailmaan. Ja Herra, minun rukoukseni on se, että kun sä tuut Jeesus takaisin, niin me oltaisiin numero yksi lähetystyömaa. Raamattu haastaa meitä yhdestä asiasta, eli siitä, että kuinka ihmiset voi uskoa Jeesukseen, jos se ei ole ketään, kuka julistaa, jos ei ole sanomaa, minkä he sais kuulla. Ja sen takia meidän tulee julistaa evankeliumia, että ihmiset sais kuulla Jeesuksesta, ja kun he saa kuulla evankeliumi, niin Pyhä Henki tulee, ja ihmisellä on mahdollisuus vastata tähän sanomaan. Ja nykyaikana me tarvitaan kaikki työkalut tähän projektiin. TV7 julistaa median kautta. Media on todella hyvä työkalu evankeliumin julistamiseen. Eli nyt TV-ruudun kautta pystyy julistamaan evankeliumia sillä tavalla, että ihminen voi kuulla evankeliumi ja ottaa Jeesuksen vastaan pelastajana. Ja tämä ei ole todellakaan ilmasta, koska me tarvitaan monenlaisia laitteita tämmöisen työn tekemiseen. Ja TV7 tarvitsee tukea tähän projektiin. Ja jos sun sydämellä on tukea TV7 työtä, niin nyt se on mahdollista. Tässä ruudulla on numerot ja eri tavat tukea TV7 työtä. Ja pienikin tuki auttaa, eli kannetaan kortemme kekoon ja viedään evankeliumi kaikkeen maailmaan.